Moikka kaikki! Eli nyt mä teen tällaisen meikkivideon siitä, kun mä teen semmosen ihkun meikin, semmosen oikein swagin ja taivaallisen. Joten me aloitetaan nyt siitä, kun me otetaan tuolta tällainen meikkivoide ja meikki siellä. Sitten pruitataan kunnon klöntit tuohon. Ei se haittaa tälle lakanalle vähän tulee. Ja sitten lätsätään naama ja vinkataan tällä tasaisesti tähän, että kaikkialla on sitä niin vähän enääkin ja kaikkialla. Sitten otetaan tällainen valokynä ja tunketaan sitä vähän niin kaikki silmänalusille ja finneihin ja tällaisiin niin kuin häiritseviin kohtiin. Sitä voi nyt pitää vähän tunnustella naamaa, että tiedetään, että missä kohtaa voi vähän sormeen enääkin tunkea, että ei se tässä kesken kaiken. Seuraavaksi otetaankin puuteri täältä näin. Otetaan nyt tää pensseli tästä suti ja sitten siellä se tuputinkin oli siellä sisällä, mutta se ei se ole mitään, heivataan se. Sitten otetaan tosta noin tolleen hieno ja sitten tuputellaan sitä naamaa kaikkialle ympäriinsä joka puolelle. Joka puolelle, että kaikkialla on sitten sitä, että ei ole mitään meikkirajoja. Sitten otetaan sieltä aurinkopuuteri pitäisi, otetaan aurinkopuuteri ensin, kato. Otetaan sieltä se pensseli taas ja laitetaan sitä vähän näihin korkeampiin kohtiin, esim. Poskiin ja ohimoille ja vähän silmiä ja nenää ja vähän kaikkialle. Korostaa hienosti. Sitten otetaan huulipunaa. Noin ja avataan se tosta. Otetaan se on semmoisen hienoa ja sitten pistetään siitä tälle. Pistetään siitä vähän. Ei ole tämä hampaisiinkin mennä. No kuitenkin tällä reilu kerros, että kato, se huomaa hampaissakin vähän, mutta ei se mitään. Seuraavaksi otetaankin sitten kulmakynä ja pistetään kunnon paksu pläjäystä kulmakarvoihin sitä noin ja niin ja sitten tällainen hieno kulmakarvo ja sitten toinen sinne niin. Aivan upea on. Kyllä. Sitten mitäs muuta vielä tarvitsisi ottaa luomiväriä sieltä vähän ja pistää sitä sitten. Voi poskipunanakin tietenkin käyttää sitten, mutta käytetään luomissa, vaan lähdetään vähän tuonne kulmakarvan rajallekin vähän. Ja poskiinkin vähän, niin on tuo hienoa sävytystä sinnekin. Ja vähän otsaakin sitä voi laittaa ja kaikkialle, minne nyt mielistön tekeekään sitä pistää. Näin, ja voi vähän huuleenkin tunkea. Niin, sitten laitetaanko meidän muuta? Ei kai sitten. Se taitaa olla sitten tässä. Pidetään kunnon partyhartit. Partyhartti. Sitten lopettaa video, painetaan tosta. En ihan yletä siihen. Et kun jos yletään kyllä siihen vielä. Moikka. Painetaanpa siitä nyt. Painetaan siitä. Kyllä se nyt jotenkin on. Noin, moikka!